Tervehys Riistan YouTube-kanavan seuraajat. Tänään mennään katsomaan, että miten minä kohdistan hirvikiväärin tai minkä hyvänsä muun kiväärin. Kiväärin kohdistus on ihan rutiinitoimenpide. Toisille se on helpompaa, toisille vaikeampaa. Minä esittelen nyt semmoisen tavan, miten minä itse kohdistan kiväärin silloin, kun se mulle tulee esimerkiksi testiin tai jos laitan uuden kiväärin, vaihan kiikarin tai jotakin muuta vastaavaa. Eli ensisijaisen tärkeää on tuki. Se on ykkösasia, eli tuen pitää kohdistettaessa olla kaksipisteinen ja sillä lailla, että ase pystyy olemaan liikkumatta kohteessa, niin ilman niin kuin ampujan avittamista. Ja se tarkoittaa käytännössä tämmöistä tiukkaa takapussia ja säettävää etutukea. Ja mulla on tuolla taulu, joka on tämmöinen 200 metrin kasa-ammuntataulu. Tykkään tästä taulutyypistä sen takia, että tässä on selkeitä erilaisia kohdistuspisteitä ja tähtäyspisteitä. Eli tätä yhtä taulua voi käyttää tosi monta kertaa, tai siihen voi ampua useita kasoja. Ja erilaisilla tähtäimillä pystyy tähtäämään. Ja niin päin pois. Tämä on erittäin hyvä taulutyyppi ja sen takia sitä suosin. Tämä miksi tämä on pöydällä tämä taulu, niin selitän tällä videolla sitten, että mitä toimenpiteitä teen sen perusteella, mitä tuolla taulun päässä näkyy. Eli ensisijainen asia on se, että katsotaan, että onko nämä tähtäimen säädöt ylipäätään sillä lailla, että silloin edellytyksiä osua tuonne taulu. Eli lukko irrotettuna, katsotaan piippureijän läpi, että se osoittaa tauluun. Ja sitten katsotaan kiikarin, osoittaako se taulu. Kyllä tämä nyt näyttäisi, että tällä uskaltaa tuonne ampua ja että reikä sinne tulee. Otetaan nuo suojakorkit ensimmäisenä pois, ettei aseita tarvitse sitten liikutella enää, kun tällä ammutaan. Ja nyt sitten tehdään tämä kohdistus. Eli se on nyt just siinä sitten, kun laitan siinä tähtäyspisteessä. Eli tähtään tätä alemman taulun neljätä. Tässä on 12-kertainen kiikari, niin se on niin kuin helpoin tuon neljän keskelle ottaa se. Ja nyt ammutaan yksi laukaus. Tämä yhden laukauksen ampuminen on vain se, että ensimmäisellä ei ole mitään järkeä, jos aseen käynti on suurin piirteinkään niin kuin tiedossa, niin ei ole mitään järkeä ampua sitä kasaa sinne, vaan tässä minun tavassa kohdistaa pyritään minimoimaan laukausmäärä. Me selitän myöhemmin sitten, minkä takia. Nyt ammutaan ensimmäinen kuti tuon. No niin, siellä on nyt osuma taulussa. Ja se on tuossa, juuri tuolla viivalla, tuon S:n yläpuolella. 150 metriä etäisyys. Se voisi periaatteessa olla vaikka tuo koro tuossakin, mutta otan sitä ihan pikkusen alaspäin. Nyt sitten katsotaan täältä, että kummalle päin nousee, kummalle päin laskee. Eli tuossa on myötäpäivään menee alaspäin tämän mukaan. Eli otetaan nyt tähtäys edelleen
kiikarit kohdistan tuohon ja sitten katsomalla kiertään kororumpua ja sivurumpua niin, että se liikkuu osuman suuntaan päin. Missä nyt osuma onkaan. Eli ensin tähtäyspisteeseen ristikko ja sitten ruuvataan tuota ristikkoa osumien suuntaan. Se on sillä lailla, että se on niinku pari naksua otin tuossa, tää olikin aika kohillaan tää kiikari, mutta sitten sivua pitää ottaa, nyt katsotaan, että raittiin päin. Tää sivu on aina sitten se vaativampi, koska tässä pitää muistaa sitten myös laskea nuo, eli taas tuohon pystylinja kohilleen, eli sivulinja. No se on nyt 5 naksua. Katsotaan, että se meni niin kuin siihen päälle, mutta se pikkusen heiluu tuossa, niin on vaikea sanoa sitten, että onko se ihan kohdilla. Nyt sitten otan tähtäyspisteeksi tämmöisen, mistä näkyy iskemä selvemmin. Eli jos tähän ampuu tähän ja se menee tuohon mustaan, niin siitä ei yleensä sitten löyä tuosta kiikarin läpi. Sen takia ammun nyt valkoiselle tuonne alas ja katsotaan, että kuinka likeelle se menee sitten sitä. Ja vieläkin vasemmalle. Otetaan pari naksua lisää ja yksi alaspäin. Eli se oli vieläkin vasemmalle ylös. Ja nyt sitten nyt se pitäisi olla jo niin lähellä tämän eläkeen, että ja vielä kolmas. Se yksi on vähän eri. Eli nyt siellä on näin 2 viimeistä niin ihan nipussa keskellä. Ja tällä perusteella nyt pystytään sitten tekemään ne viimeiset kohdistukset. Eli ensin ammutaan yksi. Sen jälkeen siirretään karkeasti ja sen jälkeen tehdään toinen laukaus ja otetaan vielä sitten muutama naksu, jos näyttää, että se ei kuljettanut esimerkiksi tarpeeksi sitä. Ja sitten kun seuraavat pari laukausta ammutaan, niin nähdään, että menneekö ne nippuun ja niin kuinka paljon sitten pitää sätä. Eli nyt annetaan vehkeen jäähtyä sitten. Täällä on nyt ammuttu 4 laukausta. Eli se on käytännössä nyt sitten, kun seuraavan kerran siirretään, niin kohdallaan tämä kivääri. Eli yleensä näissä menee näissä kohdistuksissa 3-5 laukaukseen. Riippuu siitä, että saako sen ensimmäisen tauluun. Ja että kuinka pitkä se on se heitto siinä ensimmäisen, että jos se on sanotaan, että se on 30 senttiä vaikka vie sivun, niin se yleensä vaatii pari semmoista. Harvoin menee silloin ihan just ensimmäisellä siirrolla siihen niin kuin huudeille. Eli siinä lyhykäisyydessään oli sitten tämä kiväärin kohistaminen tehokkaasti, nopeasti, taloudellisesti. Ensi viikolla sitten pureudutaan osumapisteen valintaan ja kohdistusetäisyyden vaikutukseen tuossa kohdistustapahtumassa.